yhdistetään kato kuolemaa ja transformaatioa, mutta sen voi kääntää toisipäin. Kyllä mä mieluummin maksan tämän, kun tiiäks on jossain Seiska-lehdeet. Jäi maksettava. Ulosotto! Mun frendillä on sitten kirppari, mutta se oli liian iso sille, niin se myi sen mulle. Tervetuloa. Oh my god, tätä on venattu. Kokonainen vuosi. Kokonainen vuosi taas. Jep. Yeah, we finally here. Nopeasti niin. Se meni, 360 päivää. Niin. Just istuttiin täällä. Joo, just niin. Äsken. Mutta täällä en mä tiedä, mä ainakin venannut koko kesän, vaan venannut, että milloin tää päivä tulee. Kyllä, kyllä. Täällä me ollaan. Täällä me ollaan. Finally niin. Blockfest 2023 ja Blockfest TV. Tervetuloa Beesiin. Meitsi on Janne. Mutsi. Ja Latisha. Me tullaan toimittajan hostiin koko tämän viikonlopun. Meillä on totta kai artisti haastiksi täällä hirveä kanssa. Sä käyt ainakin ottaa vähän muotia haltuun. Mm-hmm. Yeah, you're looking good already. Mm-hmm. Joo, ei näillä sulla voi mennä tuonne kyselle muotiin. Hei, hei. Tämä näkee jo selvästi, että kuka on tulossa. Käydään ottaa vähän akoni haltuun. Saadaan toivottavasti sieltä joku haastis. Hell yeah. Älkää pistäkö mua, älkää ristiinnaulitko mua, jos me ei saada sitä. Mut... Se on nyt luvattu. Parhaan me teemme. Joo, kyllä. Todellakin. Tänään perjantai alkaa, meillä on Playboy Cardi tulos. Kyllä, meillä on Ken Carsoni, meillä on Destroy Lonely. A$AP Ferg. Miklun spessu keikkaa. Cardi. Kaikki. Kyllä. Kaikki. Kyllä mä ainakin verannut tätä nyt se viimein alkaa, joten tervetuloa mukaan. Kaikki, kyllä. Mitä sä haluat nähdä Blockfesteistä. Jos et ole ollut paikalla, toivottavasti oot ollut paikalla. Toivottavasti tuut ainakin ensi vuoden hommat liput jo nyt, kun sä näet tämän jakso. Mm-hmm. Kyllä. Tästä se lähtee. Tämän kyllä. Jälkeen sä haluat tulla ensi vuonna. Kyllä. Don't miss it out. Don't miss it out. Okay. Mut tervetuloa. Tästä welcome. Lähtee. Blockfest. Let's go! Ja sen tiiä mun toivon se päivä, kun päättää. Mun tien täällä oli voittoinen. Aion näyttää lumaa ilman. Tää festarit on festarit ilman oheistoimintaa. Räppi on paljon muutakin kuin pelkkää musiikkia, kun on hiphop-kulttuurisen ympäri. Ja nyt täydellinen esimerkki tulee siitä. Hell yeah. Ja kaikki varmaan tietää, mikä on tällä hetkellä Suomen yksi kuumimmista brändeistä, mikä on tullut Suomesta. Ja meidän hyvän ystävän tekevä merkki, a.k.a. Vitun Leija. Katsotaan, että päästäänkö kanssa isoa miestä tonne, kun katsoo vitulleen meininkiä, niin me tiedetään yksi asia varmasti. Jengi on aina paikalla, meihemi on taattu. Aina. Ootsä varmiin kyynärpää taktiikkaa? Vähän pelottaa samalla, kun viime vuonna oltiin Kledoksen moshpitissä, niin nyt on vielä molemmat 30-vuotiaita, niin katsotaan miten vanhukset jaksaa tuolla noin. Katsotaan, mennään taamma haltuun. Kyllä. Let's go! Elikkä nyt ollaan saavuttaneet ihan paalupaikalle ja täällä Kultin tällaisessa pienellä tasanteelta löytyy tällainen tila, missä voi painattaa paitoja, mihin isketään näitä vitun leija helmiä. Ja niin kuin näette sieltä nyt tällä hetkellä, kato minkä freshi sieltä lähtee. Hoi, hei, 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 hei. Ja täällä on tosiaan niin kuin tunnin verran venannut jengi. Yli tunninkin. Oh, tää on hullu katto, että heti kun Paka tuli tänne paikalle, ei pelkästään tullut jengi ihan sikan. Tänne tuli kuvaajat, kyllä. Tänne tuli järjestyksen valvoja, täällä on meihem tällä hetkellä kaikki. Päällä. Mimmit sanoo kivaks, ne on ihan muski. Koitan stadis tivahtaa ja tilaa kuskii. Homman himan takapihalla ja chigan just niin. Tarviin tilaa enkä tilaisuuksii. Me ollaan lähössä kiertelee Blockfestin Fashion Streetiä. Täältä takaa löytyy tosi paljon kojuja, missä löytyy erilaisia kledjuja. On se sitten vintage, on se sitten vaatteen painatusta. Me mennään katsomaan, mitä kaikkea siistiä täältä löytyy. Ja me suunnataan heti ekana Blockfestin omaan shoppiin. Let's go! Ja täällä löytyy muun muassa Blockfest Merch 2023 Edition, Merch Design Contest Finalistit, Blockfest X Vein Cap, Blockfest Vein Lighter. Okei, eli täällä on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja, tosi söpöjä värejä. Selkeästi tää vihreä on tänä vuonna nyt joku juttu, wonder why. Mut täältä löytyy kaikkea siistiä. Täällä toiselta shopilta sit taas löytyy artistien omat merkut. Täällä löytyy esimerkiksi Faktoi vaaleanpunaista hupparia, Ice Spicein teepaitaa, aivan ihana, toi on mun mielestä tosi sepö. Nyt me ollaan yhden Suomen ainakin tämän vuoden kohutuimman brändin edestä. Täältä löytyy nimittäin Vain ja mennään vähän tsekkaa, että mitä niillä on tarjottavaa. Moikka! Mitäs teiltä löytyy täältä? No hyvä hei. Te olette saapuneet tänne Vain pop-upille, tänne Blockfesteille. Meillä on tällä hetkellä nyt aika rajallinen määrä tuotteita, että on kauppa käynyt niin kuin kuumille kiville, niin meillä löytyy tätä meidän vanhaa mallistoa tai aikaisempia mallistoja ja sitten ollaan tuotu esille myös meidän uutta mallistoa, muutamia piissejä, jotka löytyy tästä seinältä. Toi SS24 julkaistiin nyt tuolla Köpiksen muotiviikoilla ja oltaisiin tuotu enemmänkin kamaa, mutta meillä oli vain yksi auto käytössä, niin ei enempää saatu mukaan.
Mutta meiltä löytyy täältä huppareita, meidän aikaisemmista mallistoista, teepaitoja, poruja ja lippiksiä ja muita tällaisia aksessoreita. Kuulostaa hyvältä. Mikä on sun lempipiece näistä, mitä täältä nyt tänään löytyy? Paha sanoa, mutta kyllä mä sanoisin, että se on tää pitkä nahkatrenssi, joka on tässä esillä. Niitä ei vielä ole saatavilla, mutta niitä tulee jossain kohtaa kyllä myyntiin muutama kappale. Ehdottomasti lemppari. Seuraavaksi me mennään käymään tuossa FTA:n pop-upilla tuossa mun takana ja käydään tsekkaa, että mitä siistiä gearia niin löytyy. Tästä mä oon tosi excited. Moikka! Mitäs teiltä löytyy täältä? Me ollaan FTA. Meillä löytyy vintage-vaatteet, seköhän vaatteet. Vähän kaiken näköistä. Kaikkia uniseksiä menee kaikille ja kaiken tyylistä tavaraa. Tosi mielenkiintoista. Tää kiinnostaa mua tosi paljon, koska täällä voi olla sellaisia löytöjä, mitä sä et tiennyt, että sä tarvit. Niin mä oon ihan silleen, että mä en tiedä, uskallaks mä kattoo, koska muuten mä haluun ostaa. Just näin. Mä uskon, että jokainen löytää täältä jotain. Ja nämä kamat tulee meille vähän ympäri maailmaa, että täällä on sellaista tavaraa, mitä ei muuten löytä Suomesta hirveän usein. We love to hear that. Mikä täällä olisi sun sellainen lemppari piece? Heitit pahan. Nää on me ollaan kaikki valkattu nää itse, eli nää on kaikki mulle rakkaat biisei. Okei, mä löysin jo mun lemppari. Se tapahtuikin liian nopeasti, mutta mä oon tästä varma. Mä oon varma mun valinnasta. Okei, mä esittelen teille. Mä löysin täältä tällaisen Carhartin rotsin. Ja tää on mun lemppari sen takia, koska tässä on tää A. Rodeerattu A. Ja A on siis mun sekä etu- että sukunimen ensimmäinen kirjain. Ja sen takia mä valitsen tämän. Ja tällä hetkellä, vaikka mulla on sinistä päällä, niin mä rakastan punaista tosi paljon. Niin tää vakuutti mut nyt niin paljon, että mä olin nopea mun valinnassa. Eli tää on mun lemppari. Katsokaa sitä. Ja siinä on huppu. Siitä on aina plussaa. Voi näyttää coolilta, kun laittaa hupunkin päähän. Täältä löytyy sen lisäksi muun muassa Joseph C. Sekä It's Not Cartoony. Täältä löytyy trackkeja, täältä löytyy teepaitoja, toppeja, lippiksi, ihan mitä tahansa. Tunne miten mun sydän hakkaa, hyvä olla fakka, mun piipon alla pakkas. Mitäs sulla löytyy tänään sun festarifitistä? Festarifitti, aloitetaan alhaalta. Täällä on musta timpsit, mä haluaisin, että ne on sweet, mut ei löytynyt, niin pistitte tähän tänään. Okei. Eikö ne ole paremmat myös täällä pölyssä? No se on totta joo. Mut ei silloin väliä, tiiäts. Kunhan näyttää leijat, ihan samassa ne meidän pilalle. Okay. Sitten shortsit, turkulainen brändi, mikä on mun friendin brändi nimeltä Nola. Heidän farkkusortsit. Sitten tämmönen perus valkoinen teepaita. Jäänsä. Sitten mun pitää näyttää taki selkä oikein. Very nice. Joo, niin tää on niin mun friendillä on sitten kirppari. Mut se oli liian iso sille, niin se myi sen mulle. Okei. Okay. Ja sit on grillsit löytyy, totta kai. Pitää näyttää räppärit, vaikka se joo. Vielä ainakaan, you never know. Exactly. These people, jotka käy blokeen. Jep. Sit aurinkolasit on sama brändi kuin shortsit. Ja sit oma perus duureki, koska ei halua aina näyttää lettei, tiiäks. Missä tää sun upea asu on? Tää on kuin ihan uffiota. Meidän kadun uffista löytyy. Mä vähän muokkasin tätä, mutta sieltä. I love it. Onko sulla joku inspiraatio ollut tähän? Oletko sä niin kuin kropannut ton jostain paidasta? Joo, tää oli siis semmonen, tää hame oli siis semmonen niin kuin melkein nilkkoihin asti pitkä. Sitten mä leikkasin tän ja sitten tää oli niin kuin tyyli ehkä tähän asti pitkä, niin mä leikkasin tänkin tästä. Ja mä meinasin laittaa tähän vielä hameesta jääneet säärystimet, mutta sitten kun ei ne oikein pysynyt, niin sitten mä voin vaan sillä ihan sama. Mä ymmärrän. Sitten. Kyllä, no välillä less is more, koska tää on mun mielestä nyt jo ihan super näyttävä ja näytät oikein upealta. Kertokaa mulle vähän teidän festarifiteistä. No mä en tiedä, nää on ton housut. En tiedä. Sen sain ne ostaa, ei mitään hajua. Lottodenimit. Niin, lottodenimit. Sitten vitulee paita. Sitten Versace lasit. Of course. Ja sit AF-t. Okei, very fresh. Mitä sulla? No basic AF-t. Sit vähän diskostudiossi ja sit vitulleijaa. Okei, mutta sä oot miettinyt tänne, että huppari matchaa tohon tekstiin joo, tuolla joo, alhaalla. Joo, totta kai. Okei, okay, I see the vision. Mitä sulla? Joo, mulla on Balenciagasta aloitetaan alhaalta. Sitten Corvido. Sitten on tällainen... Diskostudiossi. Joku tänään beltti. Ja sit diskostudios. Tällainen, ja sit Grey Sonics paita. Okei, ja noi kaulakorut selkeästi kruunaat on vielä tässä. Kertokaa mulle vähän teidän inspisteen tämän vuoden Blockfest-outfiteihin, koska ne on upeet! Tinamies. Mä olin silleen, mikä olisi enemmän festari kuin holografi, tällainen. Okei, tosi futuristic. Okei, entäs sulla?
No siis mä huomasin, että parkko on nyt trendi, niin kuin as you can see, joten mä hyppäsin tähän trendiin nyt mukaan. Haluatteko kertoa mulle vähän inspiraatioa, että mikä sai teidät pukeutumaan tällä kertaa näin upeasti? Mä ite. Sä ite? Sä olit vaan sille... Mm? Nimikirjaimella alkava laukku, kokonaan valkoinen fitti, vähän ehkä harmaata, mut ehkä horoskooppi vähän. Mä oon vähän semmonen. Sä oot vähän semmonen. Mä en tiedä, mikä horoskooppi sä oot? Skorpioni. Skorpioni, ja ne on vähän semmosia. Onko? Ei, no yleensä sanotaan, että skorpionit pukeutuu kokonaan mustaa, mut mä ajattelin, että se kato yhdistetään kato kuolemaa ja transformaatio, mutta sen voi kääntää toisipäin. Niin, ja eikö tää on niinku semmonen uudelleen syntyminen, tää valkoinen? Nimenomaan. Kuten te näette, täällä on erittäin hyvä meininki. Meillä on täällä meidän ensimmäinen vieras, joka kävi äsken rokkaa tuossa vähän main stagea. Vähän stadionin rokkaa tossa ihan joka kevyesti. Joka vuosi joku stadion. Joka kesä. Onko se kiva rokkaa stadioneet? Ei itse, ei. Jännitti enemmän kuin olisi jännittänyt joku, tiiäks. Oikeesti. Mutta oliko se fulfilling moment sit sen jälkeen, tiedät? Sit kun se oli taputeltu ja tehty, niin oliko sit semmonen, että holy shit. No en mä, ei se ole se lava tai se, mut siis oli hyvä. Hyvä, siellä oli jengiä ja sehän oli aika lailla niinku Ares oli mua ennen ja sit toi oli kolmelta aika lailla avauslotti. Silleen mukava kans niinku että tervetuloa Blockfesteille ja bla bla. Mut ei siellä 25,000 ihmistä ollut. Sen mä voisin. Mut oli siellä hyvin jengiä ja sekin oli pakko sanoa siihen, että kun äijä just huudatti siellä eka jätkiä, että sanokaa jee, sit siellä kuului vähän jotain, mut sit kun tuli Mimmien vuoro, niin sieltä tuli ihan sairas ääni yhtäkkiä. Joo, kyllä se oli. Jengi oli siellä. Kyllä. Tämä on vähän tämmöinen isänne rooli, kun saa tiedä, että sä aloittaa ja toivottaa jengi tervetulleeksi. Siinä tulee silleen, että welcome to the Blockfest. Eikö toi mukavampi aina just tolleen, että nyt on niinku duunit tehty sitten ja kello on nyt 4 tyyli about. Niin joo, mutta siis se vaan, että mä en halua ottaa mitään kredittiä. No kyllä mä oon näitä stadioneita tässä myynyt. Jostain pitää aloittaa. Se vaan ehkä sattuu olemaan toi slotti, tiiäks. Tuntuuko toi sun mielestä ihan luonnolliselta kuitenkin? Toikin on niinku main stage on niin iso lava, että siellä pitää kuitenkin vähän liikkua enemmän kuin normaalisti jossain klubikeikoilla ja tälleen. Niin tykkäätkö sä enemmän tuollaisista isoista vai tykkäätkö sä enemmän sellaista pienestä kompaktista vai? Kyllä toi on kiva. Joo. Mut siis jännitti vaan, kun näki sen niinku vaan sen rakenne, tiedätkö sä mietit, että ne raksaajat on vetänyt on 6 aikaa aamu, röökiä mustaa kahvista, mä olin, että vittu mä petän nää, jos mä en toimi. Tää ne on vääntänyt, kuka vittu playboy, kuka se on. Rakastan tuota ideaa, että en mä petä faneita tai katsojia tai festarikävijöitä, vaan ne raksaajat. Pitää ajatella kaikki. Todellakin. Niin, mutta siis kaikki pettyy, oli se fiilis. Meni hyvin. Ja mä teetin semmosen visuaalin tätä varten. Siinä luki, että Jambo Blockfest live ja tälleen. Tää on mulla niinku tärkeä festari. Joo. Onko sulla muuten niinku keikoilla nyt, kun me ollaan katsottu Jannen kanssa? Perus ollaan puhuttu laudiskin tästä, että välillä tulee tsekkailtua joku artistin tiedätkö, keikkalistaa ja äijällä on ollut niin kuin tyyli tammikuussa toukokuuhun ja yli joku 30 keikkaa. Sitten on tullut tämä kesäkiertue ja kaikki. Niin, miten on pysynyt niin kuin kasassa? Et mikä sun esimerkiksi keikkarutiini on, jos sua jännittää tosi paljon? Teetkö, niin kuin, onko sulla jotain spessu juttu, mitä sä teet ennen keikkaa? Pärisen ystäville ja perheelle, rikoo ihmissuhteet. Ja... kaikki saman päivän aikattu. Kaikki haluu mut jotain VIP-lippu sinne. Ja sit keikan jälkeen vaan, hei, mitä? Kyllä. Eli tietääks käytännössä kaikki friendit ja homeboit tietää, että 2 tuntia kaikki mitä tapahtuu ennen keikkaa, niin ei pidä ottaa tosissaan jamboon tiedä. Se on ollut vaan sitä jännitystä. Mulla on semmoinen lepposa olemus ja semmoinen, niinku, mä nautin, mä oon ekstrovertti ihminen ja näin, mutta ennen keikkaa välillä, tiiäks. It's a tough place. Joo, mä haluaisin siitä niinku, pois ja näin, mutta mä oon jutellut mun terapeutin kanssa, että silleen, että jos se on sun duuni, se on sun tavallaan elämän tehtävä. Jos sua stressaa, niin sit sua stressaa. Mutta just silleen, mä oon sanonut kaiken, että älkää... älkää soittako, älkää mitään. No ei, mutta siis joo, en mä tiedä, mä en ryyppä, tai mä oon ollut nyt joku kohta 5 kuukautta ilman viinaa. Ja... Joo, niin silloin kun me nähtiin mun mielestä viimeksi blogeilla niin vuosi sitten, niin eikö siinäkin ollut tyyli, että sä olit just ollut joku vuoden silloin? Niin mä olin ollut 1,5 vuotta ja sitten mä olin blogeilla silloin viimeksi, mä olin ihan fakeissa. No mutta se on ehkä vähän sallittu tällainen niin kuin loppukesään, tietsä, tällainen pikku festivaali. Mulla lähti ääni ja kaikkea. Joo. Ja se oli vielä se, mulla oli keikka lauantai, niin sitten se oli perjantai, kun mulla lähti ääni. Niin sitten mä naureskelin tänä vuonna, kun mä katsoin perjantai ekaslotti. Ei, no niin, mutta on hyvä. Tänä saadaan kirkas ääni ja jambo lavalle. Huomenna sitten se möreääni taas kehii takas. Mut siis kyllä jaksaa, mut siis niinku kandee just. No mulla nyt toi terapia on vähän jeesannut siihen, niinku, mikä on työtä ja mikä ei. Eihän se tässä niinku...
Se varmaan sekoittuu ihan sikana. Niin, en mä vittu tiedä. Tiedätkö, mä saatan välillä olla ihan semmonen ihmisraunio. Sit kun mä vaan tajuu, että mulla on se työ päällä, tai se lavapersona päällä, tai jotain. Sit mä voin vaan napsauttaa sen pois, ja kaikki onkin niin, hyvin. Niin. Tullutaanko sille... me työltä vai huvilta tiukaa? En tiedä kyllä. En mäkään, se on jostain siitä välistä ehkä. Niin, jotain siitä välistä. Ei tää tunnu duunilta. Toi tuntui duunilta, toi. Toi oli niinku duuni. Onks toi niinku helpottanut missään vaiheessa, kun sulkin niinku sanoi, että sulla on ollut tosi paljon keikkoja, niin onks se yhtään niinku lievittänyt missään vaiheessa jännitys, vai onks se niinku sellaista pysyvää vaan jatkuvasti? Vai? Siis joo, eikö, en mä oo silleen hemojännittäjä. Niinku silleen, mut tää oli niin näytön paikka, koska just silleen, toi, jos tuolla olisi ollut se 25 000 ihmistä, niin mun elämä olisi niinku muuttunut. Heti, Niin semmoset tietty jännittää eri tavalla. Mutta eihän mua se suoritus sillä. Kyllä mä rakastan olla sillä tavalla. Joo, joo. Jep, just tää, todellakin. Mutta onko life ollut yhtä eläintarhaa nyt sitten, että se koko tämän kevään? On varmaan. Alkaako nyt pikkuhiljaa sitten olemaan jo lomaa aika vai lähteekö vaan syyskiertoja käyntiin? Touri vaan. Miten tossa, niinku, jos mä pystyn kysyä, että miten äijä, niinku, onko sulla niinku jotain harrastuksia tai mikä on sun keino tavallaan pitää sitten niinku kaikki sellaisessa pienessä balanssissa, jos sanotaan, että koska toi on kuitenkin aika kuluttavaa duunia ja siinä tulee sykittyä monessa paikassa, monessa kaupungissa, niin mikä on sun tapa tavallaan sitten ottaa easy, että onko se vielä se meditointi joskus ja... sarjat ja mässy. Mässy on ehkä ollut nyt semmonen. Mikä MVP karkki? Sirkus Aakkoset. Ai, vanha legenda. Vanha legenda. Like ja sit en mä tiedä, tos seurustelu on aikalaan semmonen. Se tuo takas maan pinnalle. Hollywoodin slaven mässy. Niin, ja ehkä ainoa ihmissuhde, joka... Mä just yksi päivä katsoin, että suurin osa mun frendeistä on laskuttanut mua niin kuin nyt. Suurin osa, ketkä on mun frendejä, niin mä teen töitä myös niiden kanssa. Joo, siis siihen se sit vaan, niin sit tiiäks, mun tyttöystävä ei ole ikinä lähettänyt mun laskuun yhtään mistään. Muuttuuko frendisuhteet sitten on myöt paljon, tai tiedät, että sä rupeeks te itse kelaa frendejä eri tavalla? Totta kai on edelleen frendejä, mutta on sit eri asia laittaa lasku menemään sit, tiedät, sille frendille, että okei, nyt mä maksan tälle heille palkkaa. Niin, ehkä vähän riippuu. Kyllä me ollaan alusta saakka jo aina silleen tehty, niin kuin ennen kuin mikä raha liikkuu tai mitään, niin kyllä me ollaan tehty näitä juttuja. Että ei se silleen. Se on mulla bless. Niin, kuin. Niin mä mietin, että eikö se varmaan paljon enemmän positiivista kuitenkin, tietysti tulee semmoinen fiilis, että holy shit, että se mitä mulle on tapahtunut, niin on mahdollistanut tämän kaiken tietysti tässä ympärille. Joo, se on just nätti. Ja niin kuin just tehdä, siis mä menen duuni studiolla, niin mä menen mun frendien kanssa, just se. Kela. Tai mä tuun, ei vittu, että mun promottori oli just, että mulla on haastattelu, tiiäks, stadion keikan jälkeen. Hemor stress. Siinä mä tuun tähän, äijät on tässä. Moro! Yeah. Me ollaan no niin. Mitä äijät? Ihan hereillä vaan silleen, no niin, let's go. Niin on se vähän eri kuin joku, tiiäks, aamu-tv, se ty-ty-ty-ty-ty, tiiäks. Joo, huomioon, että Suomi sekunnin tarkkuudella pitää niin olla siellä, että okei, sä oot nyt täällä, tai sitten ei ole ollenkaan. Niin joo, on tää pikkuselvä, niin easy going. Oh, no, kyllä no, mekin tässä niinku frendejä ollaan. Niin, no, mutta siksi just tää on niinku helpompaa. Meillä on vielä laskuun vaan tulemaan, mutta... No laita joku, laita muodollisuus. Se tulee tämän lasku, tämän jakson jälkeen heti. Mä kysyn sun promolta joku tilinumero, mä laitan, katsotaan, että tuleeko. Siis legit välillä mä veikkaan, että jos vaan joku... Tää on nyt huono sanoa julkisesti, mutta jos joku pistäisi mulle jonkun lasku, voi olla, että mä olisin... Oh shit, jeepips, maksat vaan suoraan. Niin. No joo, kyllä se tiiju varmaan... Yrittäjänä oikeesti, se on... Sulla vaan tulee joku, 132 euroa jostain. Sä oot vaan silleen, mitä vittu, okei. Okay. Kyllä mä maksan sen niin suoraan, joo. Kyllä mä mieluummin maksan tämän, kun tiiäks on jossain Seiska lehdeet. Jäi maksettava. Ulosotto! Kaikki päin helvettiä! Jam, mitä se sanotaankaan? Joo, ystävyyssuhteet. Pistiks? Jambo tyräsi kaiken. Pistiks se muija, joka teki sulle se tanssi, mitä sä oot nyt heittänyt tuolla tota keikoilla, niin pistikö se sulle laskuun sitten siitä tota tanssista, kun hän oli kehittänyt tällaisen? Ei, tämä on vaan show. Jep. Lähtikö sieltä royaltit liikkeelle? Se oli tilattu tanssi sitä musavideoa varten. Oikeasti? Joo. Noniin. Ja sit lähti idea, että ton voisi heittää, tiiäks, niin nettiin. Niin, että se lähtee mä olin vähän silloin itse tuolla Rivieralla. Siellä mä olin lomalla yksin, 8 yötä. Okei, yksin? Joo. Millaista oli? Ihanaa. Oliko mahtavaa. Se niinku pelkästään sellainen periaatteessa retriitti just silleen, että koittaa vähän olla kännykällä poissa ja käy katselemaan vähän meininkiä. Joo, no yritti. Mähän menin sinne, siis mulla oli yksi biisi. Mulla tulee ensi vuonna ison suomalaisen artistin kanssa mahdollisesti tämmönen yhteisprojekti. Ei siitä mitään se enempää, ei midi se enempää. Mutta anyways, mun piti crackkaa yksi verse.
Niin sit se oli vähän niinku mun semmonen task in hand. Ja mä tein sitä niinku koko viikon. Mut mä olin silleen niinku lomalla. Ja sait hoidettua kuitenkin sen ja... Sen verse. Joo. Ei mennyt. Mulla oli hullu semmonen parveke siinä. Ja... Se oli toi... Mikä se on? Se ei oo Cannes vaan se on Nizza. Nizza. Very suosittelen. Nice. Kyllä. Nice. Oliko se ensimmäistä kertaa vielä siellä? Et... Joo. Ei ole ennen. Joo, Etelä-Ranskassa. Varmaan Ranskassa ylipäätään. Mä fakkasin Ranskan kanssa kyllä. Joo. Nice. You fuck with it. Joo. Junior parle pas français. Okei. Okay. Kansainvälinen mies. Joo, älä. Toi meinaa, että mä en puhu ranskaa. No. Junior parle pas français. Sitten pääsee pitkään. Joo, älä. Kysykää, jos ek... Niin. Mä en tiedä lausuks mä oikein. Kysykää Ekeltä, oliks toi. Voitte pistää sinne kommenteihin, että tuliks toi oikein siitä lausuttua. Menis kauan opetella se tanssi itekin sitten, että se mikä nyt alkoi leviä TikTokissa. No me oltiin siinä Esplanadin puistossa silloin. Mulla oli se vitu leijonapuku päällä. Ja sit vaan näin. Ja näin. Sitten mä olin, joo, että okei, okay, joku 10 minuuttia silleen. No, kato, kun eihän siinä eläinpuvussa se näy. Niin, et mikä se, niin kuin swagi. Mut sit kun mä olin siellä Rivieralla ja Josefina postassa, niin sit mä olin vähän silleen, että no mut mä harjoittelin tätä silloin. Ja sit mä tein sen, niin kuin tiiäks, pillihousut ja niin kuin hihaton paita päässä näytti ihan vitu tyhmältä. Mut nyt se näyttää helvetin hyvältä tuolla nyt silleen. Se on nyt jo unissa. Joo, siis ja sit tiiäks vähän mä hittosin, että mitä siinä pitää niinku. Miten siis, ne jalat toimii. Joo, ja mä ymmärsin myös, miksi tanssijat käyttää baggy vaatteja. Niin, no se auttaa vähän siinä, no, kun joo, sit liikkeen näyttää. Kyllä se näyttää smoothin maalle niin. Paljon. Ei jotkut, en mä ikinä nähnyt noita niinku skinny jeans hevarei tanssahtelemassa. Kyllä never. Se on vaan pääheiluttamista. Never. Ei, mut Michael Jackson tanssi. Mut silloin eri... Silloin ai ollaan skinny jeansseillä. So, no, ei, kyllä silloin oli semmoinen istuvat vaatteet. Niin. Ei se mitkään karkohousut jalassa ollut. Joo, no se oli kyllä yksi luonnon oikku, että se kyllä niinku, sä oot nähnyt niitä, kun se kallistui eteenpäin. Joo. Vaikka sekin oli vähän... Oli se kai. Joo, ne oli naulattu, tiedätkö, varpaista läpi suoraan lattiaan vaan. Jos joku ihmettelee, miksi mä juon näin, niin mä haluan mainostaa näitä mehupäivä. Kyllä. Keep it low. Kyllä. Send money. Mitäs tulevaisuus tuo tässä? Lähetä laskuun. Sä kuulit. Toi kuulostaa jotenkin nyt ihan, että mä oon ihan kyrpä. Mut siis mä vaan puhuin. Oppinut bisneksen. Mä puhuin vaan yrittäjyydestä. Se on oppinut bisneksen näköjään. Kyllä. Äijillä on 2 kameraa. Puhuko? Meillä on 3 veliä. Meillä on 3 veliä. Voiko tähän tehdä semmosen? Voi helposti. Mä en edes näyttää. Meidän editoja voi sitten tehdä sen loppuduunin täällä, mihin me katsotaan. Ja kiitos, pakko antaa shoutout myös meidän sisustajille ja kaikille. Tämähän näyttää paljon paremmalta kuin mun oma asuntotyyli. Iso shoutout sinne. Mitäs Jambo on syksy ja talvi, mitä siellä on luvassa? Onko ihan keikkaa jatkuu? Ja... Joo, ja eläintarha-albumi. Joo. Eläintarha-albumi. Kyllä. On. Hyvä on. No hyvä on. Oikein hyvä on. Oikein hyvä on. On tehty monta vuotta jo. No niin, hommat jatkuu. Kyllä. Joo, ja sit noit, oliks siellä jotain? Turku Dynamo, liput myynnis nyt. Mm-hmm. 45 Special Oulu, liput myynnis nyt. Mm-hmm. Ostakaa lippuja. Käykää hakee liput. Keikoja. Sen verran mä voin sanoa syksyn ja talven keikoista. Kyllä. Jo nyt. Kyllä. Very nice. Ollaan me niinku räppää? Kyllä. Me ollaan Hitsin saatu... pimpulat. Kiitos teille. Me voidaan tulla tänne kyllä myöhemminkin jauhaa sit, kun nähdään tuossa 2 tunnin päästä. Niin sano vaan, kun haluat tulla sohvalle. Niin täällä me ollaan. Pilku tirsat. Kyllä. Hei, kiitos Jambo. Kiitti, me laitetaan lasku perään. Kyllä. Lasku, laskuttakaa. Lasku. Ja me jatketaan tästä. Kiitos. Let's go. Kiitos.